Ois kyllä Sale pitänyt tällä kertaa laittaa vähän enemmän päälle. Urpo Eremias on kaveriporukka, jonka yhteisenä intohimona on kalastus. Sana kalastus helposti mielletään joko mökkilaiturilta heittelemiseksi tai pelkästään ruoan hankkimiseksi sinne lautaselle. Mutta kalastuksen merkitys meille on aina ollut paljon monipuolisempi ja suurempi asia. Ei mulla ole kuin onnellinen kalamies tässä vaiheessa. Oikeesti en tiedä mikä on niin nätimpää kun tää istuu täällä uskomattoman hienoissa maisemissa. Ei tää pelkästään kalastamista meille ja jatkuvaa vispaamista, vaan suurena osan tähän myös kuuluu luonnossa oleminen, kauniiden maisemia katteleminen ja vaikka sitten pannukahvin keitteleminen ja se juominen sitten nuotiolla, niin se on itselle tosi tärkeä ja iso osa tätä hommaa. Myös suuret kokemukset on tärkeä osa tätä harrastusta, että olisi sitten uusien kalalajien tai kalapaikkojen etsimistä, niin jatkuva uuden oppiminen ja tiedon etsiminen pitää tätä homma haastavana ja tosi mielenkiintoisena koko ajan. Kalastuksessa esimerkiksi ennätyskalojen jahtaminen, niin se on aika lailla verrattavissa oikeastaan minkä tahansa muun unelman jahtamiseen elämässä. Että se vaatii sitä pitkäjänteistä työtä, uskoa siihen omaan tekemiseen ja ennen kaikkea tahto onnistua siinä omassa unelmassansa. Että sit kun sä onnistut siinä, sulla on se ennätyskala sylissä ja se fiilis mikä siitä tulee, se on jotain aivan käsittämätöntä. Sitten tämän kaiken kun pääsee vielä jakamaan parhaiten ystävien kanssa, niin ai että. Kalatarinoissa on yleensä vähän se huono puoli, että niiden aitoutta helposti kyseenalaistetaan. Kalojen koot aina vähän kasvaa ja muutenkin aikaa kultaa aina muistot. Kuuluu tietyllä tapaa totta kai asiaan, mutta muutama vuosi sitten päätettiin, että otetaan kamerat messiin meidän reissuille ja tuodaan meidän reissut oikein kunnolla eloon. Näytetään mitä siellä oikeasti tapahtuu, kaikki se aitous niin onnistumista ihan sinne epäonnistumisiin. Ja täten myös kaikki pääsee sitten jälkikäteen elämään ja kokemaan ne samat fiilikset ja jännityksen tunteet, mitä me ollaan päässyt kokemaan meidän reissulla. Yes!
Tuo on ihan hävytön hauki. Me ei haluta rajata meidän videoilla kalastusta pelkästään siihen onnistumisiin, vaan me halutaan tuoda myös se kalastuksen aitous esille, että sieltä tulee niitä epäonnistumisia väkisinkin. Ei jumakauta. Se tuntuu pahalta. Mikä onnistu? Kengät palaa, kala aituu, vapa katkee. Älä kuvaa enää. Siihen aitouteen kuuluu myös se, että kun me lähdetään jätkien kanssa reissuun, niin se ei ole pelkästään sitä totista suorittamista, vaan se on myös semmoista tietynlaista huumoria. Kai sitä täytyy lähteä polttaa kaloreita lenkille. Se on siinä! Ja tässä on mahtavaa on se, että kuka tahansa missä päin Suomea vaan onkaan, niin pystyy kyllä lähtemään ja pääsee nopeasti luontoon, että pääkaupunkiseudullakaan ei tarvitse kauas lähteä, että pääsee luontoon nauttimaan siitä rauhasta. Nämä kaikki asiat summaa sen, mitä Urpo Erämies sisimmiltään on.